Tässä videossa me taas korjaillaan Bemaria ja Mersuja ja muita autoja. Tän videon alussa mulla on vielä toi vanha mikki, mutta loppua kohden vaihtuu uusiin mikkeihin, että niin. Nyt on Mersuun osia täällä ja siellä on Bemariin akkuja. Missä on jarrupalot kadonnut? Surullista. Mä jätin 8 täällä, niin piti saada. Aivan. Jep, ja Mersussa siis on 8 paikkaa. Dodi, eiköhän se tästä sitten lähe. No niin, siitä on kaikki paska irti ja lähdetään irrotteleen tätä vitun akkua täältä, saatana. Tässä on kyllä tämmöset vitun nostokahvatkin. Noin. Noniin. Se osoittaa elon merkkejä, se on hyvä merkki. Katsotaas mitä se sitten sanoo. Joo, vieläkin se heittää erroria. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Koitetaan kans vaihtaa Mersuihin jarruja, mutta tää vitun tappi vittuilee täällä. Tää toimii tälleen. Tää on mun sacrifice for peace. This one here. Tää on. CSK case hardened. Onko pikku sininen case hardened? Kato tätä valomiekkaa vittu. Huhu. Tää on periaatteessa. Eikki, mikä sulla vai? Mä oon sekopää. Pistettiin täskiks lähtee. Nissanilla ajelee. Vittu. Tampereelle vähän motonet stunttia, mut tässä ei vittu tosiaan toimi nopeusmittari ja silleen, niin tää on tosi haram. Mua tosi paljon pelottaa tää vitun auto. Enköhän mä selviä, tuolta on katos nopeusmittari. Auttakaa, mua pelottaa, auttakaa. I have a survived. Survived big car try thing. Katkaas näitä pojat. Ihan hyvät ne on. Ei niitä ois vielä tarvinnut vaihtaa, ihan hyvin tässä on vielä pintaa. No niin, pojat on muuten astetta paremman näköiset nämä jarrut tässä. Mä hakkasin nämä vanhat paskat irti kaikella Bemarin tuomalla patoutuneella vihalla ja se hajosi se vasara. Siitä vasarasta lähti se pää irti, kun mä löin niin kovaa. Kyllä se toimii. Siellä on väyrynen. Ihan vitun pikainen väyry se esittelyklippi tähän väliin. Eikö se ookin hyvä? Ruosteet on väyrynen. Kyllä mä voin sanoa, että tää on tosi hyvä. Tää on siis E270 CD, ei olisiko ollut 01 vai 02. Voin näyttää teille, että tää on oikeasti ruosteeton väyrynen. Ainakin melkein. No toi on huono esimerkki. Katsotaan taas tänne. Juu! On meinaa! Saatana on siisti sisältä. Se oli semmonen pikainen Mersu-esittely. Nyt tapahtuu Mersun öljynvaihto. Miettikää sitä lapset. Öljysuodatin. Se on tuolla takana. Niinku tuolla välissä. Niin sit sinne pitää jotenkin päästä käsiksi. Mut kun tässä on, nää on öljy, noita ohjaustyöstämällä letkuja. Ei niitä oikein vaikka. Pitää keksiä joku näppärä keino, millä me saadaan se avattua tuolta. Mut sentään siinä on tommonen niinku avainhomma päässä. Niin sit ei tarvi rupea millään niinku tämmösillä saatana keskiaikaisilla kirjoitusvälineillä avaamaan sitä niinku yleensä vaan sen saavattua jollain perushylsillä. Kyllä me siihen joku hyvä keksitä. Täältä tettiläinen opettelee. Yhden tipon on vuotanut Mersu-öljyä silleen, että kun tehtiin tähän joskus, on sit yli vuosi, tehtiin niinku öljyvaihto tähän autoon, kun tehtiin servise, niin sit nyt kun on servise, niin yksi tippa. Et se on mun mielestä ihan hyvä merkki. Onks tää yksi tippa? Se on mun mielestä yksi tippa. Se näyttää, että se on tärkeämään sopikoitossa. Joo. Onko ruosteessa? En mä tiedä, mä katoin, että se on vaan vähän täältä. Yllätys, että se on vähemmän ruosteessa kuin sun väyrynen. Mutta ei nää on niinku pahoja missään mielessä. Tää on ehkä törkeimmän näköinen. Tää on vähän tää kannake, mutta se on muuten ihan uusiksi joskus jaksaa. Ja sit se on täältäkin vähän ruosteessa. En edes kuvaa oikein sen suuntaan. Ei tarvi kuvaa sitä asiaa, mitä yrittää selittää. Hyvä wasabi. Tää on historiallinen hetki oikeesti, kun Mersosta vaihtuu öljyt. Sit sieltä tulee vähän semmoista myssyä. Jep, sieltä tulee semmoista valkosta. Tai sit sieltä tulee semmosia metallipalasia ihan vitusti. Tulee kaikki kakkosen kertokannin palaset. Noniin! Mennään kun sinisen pultti alle. Jumalauta. Oho,
ei tainnut olla mikki kiinni, mutta otin akun irti, pistin sen tonne pussukkaan. Nyt avataan ratti. No niin, sit me avataan toi airbag täältä ja toivotaan, että se ei räjähdä tosiaan naamalle. Sit se pitää ottaa sieltä se johto irti, otas poika toi. Mä katon tästä tän pommitutoriaalin nopee bro. YouTube certified baby. Se pitää ottaa kato tosta takaa. Täällä ihan pikkuhiljaa molemmit puolit vaikka. Kuvaas nytte. No niin, nyt on eka irti, sitten toinen. Katsokaa, kun tää lähtee ihan vitu helposti. Tadaa! Laitetaan se pommi sinne. Joo, tosiaan meillä nyt alkaa olemaan kiire tulla takaisin, mutta tää ideahan on se, että mä nyt sit seuraavaksi puran tän ratin. Siellä on se sensori, joka katsoo, miten päin tää ratti on, niin meidän pitää vaan putsaa se ja sitten se saattaa ruveta toimiin. Jos se ei rupea toimiin, niin sit vituttaa ja sit pitää miettiä jotain muuta. Halliaika on varattu, niin ei kerätty hoitaa hommaa loppuun, mutta ehkä me ensi kerralla kerätään. Nyt me viedään memari vittuun tästä. Ei kun niin vittu, se akku piti Mä unohdin pistää akun kiinni. Voi vittu. Saatana. Mä oon tehnyt tän jo yhden kerran. Koska mä oon kehitysvammainen ja mä unohdan asioita. Täällä olisi varmaan joku mesta, mistä on saisi auki, mutta ei se on niin tarkkaa. Moi äijä. Onko sä se kuuluisa autoihin Atassa? Joo, mä oon just se. Mukava tavata. Ootko useeseen autoon murtautunut tänään? Juu, tää on nyt viides. Nice. Hyvä potti sulla varmasti tiedossa. Pirkanmaan pyörävaras on päivittänyt arvoillaan autoihin. Sun olisi pitänyt tajuta ottaa se toinen mikki, ei tässä ole niinku kuulunut mitään mitä saa. Mä en muista enää sen valstaa. Mersuja. Rumia mersuja. Hyi. Mitä sä hyi. Sanoit mersussa? Ihan vitun ruma mersu. Semmonen video tällä kertaa. Tilatkaa jos tilatututtaa ja tykätkää jos tykätytyttää ja silleen, juu, huomasitteko missä kohtaa mikki vaihtui ja kurpitsa. No joo, mutta kuitenkin seuraavaksi Bemarista ratin sensorin korjaus ja sit sen ehkä sais leimalle, koska nyt siitä on jo se ABS-vikavalo korjattu. Eli yksi vikavalo to go. Balls, ball. Kui vitun nopee. Vittu tää keuli, hui saatana, vittu tää menee.